samasta varmuudesta muutama kaveri käynyt akkaria tulee, koska niin sehän oli silloin, kun me oltiin pieniä, niin sehän oli se, että onnellisia lapsuuteen kuului pelkästään ainoastaan akkuankalu. Kyllä, sekä maitokaakaa, viikset ja... Sitten semmoinen leipä, missä tukeva sivu lauantai matkaraa. Yes. Nyt jo itken. Kadotettua menneisyyttä. 80s. Kyllä. Nämä herrasmiehet täällä studiossa ovat kaikki suurin piirtein samanikäisiä. Ja, muistan silloin itse, kun olin yli 8-vuotias. Eihän silloin ollut mitään tietokoneita tai edes VHS-videonauhureita. Oliko telkkarissa väriä vielä? Televisiossa oli sentään väri, emme niin vanha. Onko sulla aina ollut telkkarissa värit? On nyt pakko kysyä. Aina... Isovanhempieni kotona oli mustavalko-TV. Eli mulla on etumatka, koska mä oon väijynyt mustavalko-TVstä faijani kanssa Isvestia-turnausta. Onpa... Me ollaan samana vuonna synnytty, Harri. Olen mäkin katsonut Isvestia-turnausta, mutta väri TV:stä. Meille tuli Sarajevon olympiakosojen väritelmään 84. Meille tuli ihan pakko kertoa samana vuonna. Samana vuonna oli VHS-videokasettinauhuri ja oli aika polleita poikaa. Olin kaveripiirissä, kun meillä oli videotut. Mutta hei niin, siis, mutta se todellakin lasten ja nuorten viihdyke numero yksi, se oli nimenomaan sarjakuvat. Itselläni tuli Akuankka, sitten tuli urheilusarjakuvalehti Buster ja Hämähäkkimies. Ja niitä odotti jo useamman päivän etukäteen, että koska mahtaa tulla ja niin poispäin. Mites tää lasten ja nuorten sarjakuvien lukeminen tänä päivänä? Onko se edelleen voimissaan? Kyllä se nyt siinä myös voimissa, että niin Akkarihan on edelleen Suomen suurin viikkolehti. Ja sanotaan jostain siitä, niin kun, mikä se meidän ydinkohderyhmä on, se 8-14-vuotiaat on suurin piirtein, niin kyllä siellä niin varsinkin pikkupojilla kolahtaa Akkari vielä kovasti. Mutta niin just se, että mitä kaikkea muuta nyt Akkarilla on, kaikki pelit on. Mitä tahansa muuta vehettä. Mutta sarjakuvalla niin siinä mielessä, jos ajatellaan just sitä onnellista 70-luvulta, milloin mekin on synnytty ja luettu sarjakuvia, niin silloin tuli Asterix ja Lucky Luke ja niin tarjonta oli kova. Mutta nyt on niin kun, tuntuu siltä, että semmoisia niin massasuosikkisarjakuvia ei ole kovin monta aina. Takkari on oikeastaan ainoa, joka heiluttaa sitä lippua ja kouluttaa suomalaisia lukemaan sarjakuvaa. Vähän vaikeampaakin sarjakuvaa. Kyllä Akkarin vahvuus on aina ollut se, että se on pystynyt nerokkaalla ja oivaltavalla tavalla kietomaan aikuisväestön mukaansa näillä nimi sepostuksillaan ja tietyllä juonen käänteellä, mitkä ei avaudu ehkä junioriosastolle ihan samalla tavalla kuin aikuiset. Joo, siis sehän on, meidän yritetäänkin kirjoittaa vähän kahteen tasoon. Että niin, jos ajatellaan niin kun nämä nimiväännökset tai muut, niin silloin, jos on siinä